Tervetuloa saldoautomaattiin. Me mitataan kehon myrkkyjä, ne on nyt tosi ajankohtainen aihe, eli varsinkin keväällä pienhiukkasia tosi paljon tulee tuolta liikenteestä elimistöön. Ja meillä on nyt tässä konseptissa niin, että mitataan ensin ne sun alkuarvot, sitten saadaan sieltä toi tuloste ja sitten pääset nauttimaan tätä meidän tuotetta. Dextrox-pullo pahaa aavistamattomille kansalaisille. Näyttää herkulliselta. Sitten pitäisi vähän hengästyä ja sitten otetaan ne seuraavat arvot sitten sen jälkeen. Mutta voitaisiin nyt ensin ottaa kengät pois ja puhdistaa jalat. No niin, sieltä rohkea poika. Tai miehiähän tässä ollaan. Ja sitten tarvis iän ja kengän numeron ja sitten pituuden. Mä tosi huomenna. Vielä sukatko pois? Joo. Ottaa sit niistä saa sitten sen sähkösignaali. Joo. Noin. Tää perustuu siihen, että se lähettää nyt tuolta, noita metallilevyt lähettää sähkösignaaleja sun kehon läpi. Ja se on ihan ilmanen. Ja se on vähän niin kuin ajattelisit, että kyllähän ne tiskit tulee käsinkin tiskattua, mutta tiskikoneella paremmin. Niin... Itse ainakin sotkeen tätä aamulla puuron joukkoa, että sopii melkein mihinkä mihinkä vaan. Niin, jos sitä juputtiin tai johonkin, niin sit se ajaa sen. Mikä sun mielipide muuten on mausta? Näyttää herkulliselta. Sulla on toi Theta PK-arvot hieman koholla. Okei. Eli se on nimenomaan just tästä kaupunkiliikenteestä aiheutuvaa. Joo. Semmoista, ne on aromaattisia hiilivetyjä, jotka sitten kerääntyy. Ei mitään vaarallista, mutta silleen, että tää saattaa näkyä aika nopeastikin tämän meidän tuotteen vaikutuksesta. Okei. Että Haluatko mulle suomentaa? Joo, eli paraben B, eli se tulee sitten pesuaineista ja ihon kosmetiikasta, jos käyttää hiuskeeliä ja tämmösiä. Joo, kyllä. Joo. Eli sulla on nyt IMA1-arvot vähän koholla. Eli se vesijohtoveteen sen puhdistukseen käytetään tämmöisiä molekyylejä, jotka sitten saattaa kerääntyä elimistöön. Siitä ei hirveästi puhuta. Mutta nämä kaksi, eli tämä IMA1 ja se on sitä epsilon delta säteilyä, joka tulee siitä. Siinä käytetään semmoisia aineita siinä veden puhdistuksessa. Ja tässä me nyt sitten otettaisiin arvot sulta. Mistä tää oli? Me ollaan toksikologian tutkijoita, eli me ollaan tosta yliopistolta lähdetty tekemään tätä toksikologian tutkimusta. Ootko matkustanut Saharan eteläpuolella lähiaikoina? En varmaan ikinä. Tuleeko paljon oltua liikennesaasteessa juotua energiajuomia? Energiajuomia mä en juo. Et juo energiajuomia? Pussin melkein joka päivä. Joo. Niin dipetyyloksidi on se vaikuttava aine tässä. Ja sitten se saa nyt sitten veren kiertämään ja se varmaan riittää. Kiitos. Eli jos vähän hypit trampalla tai sitten teet vatsalihasliikkeet, ihan kumpi vaan. Sitten saat vähän hengästymään ja veden kiertämään. Noin.
Me ollaan tosiaan Saaran kanssa niin toksikologian 4. vuoden opiskelijoita tuosta yliopistosta. Se on aika jännä ala. No. Niin osassa elimistöä ne on lähtenyt sitten laskemaan. On lähtenyt, joo. Tää Rjylssihän tulee tuolta rakennustyömailta ja siihen on itse asiassa sellainen lainsäädäntökin tulossa nyt, että se kiellettäisiin se aineiden käyttö siellä. Mulla on 2 vähän. Joo, sekin on laskenut vähän, että ihan hyvältä näyttää sinänsä, että ollaan päästy kuitenkin täältä punaiselta selkeästi niinku alemmas, että mutta tästä saat nämä mukaan. Kiitoksia. Ja ootko ikinä kuullut sellaisesta kuin Teekkari Jäynä? Olen. Taasikin sellainen. Onneksi alkaa pääsit osallistuksi. Yes. Teekkari Jäynää, eli sieltä saa ottaa kahvia ja keksiä ja tässä on nostamaan Tässä on diplomi No siis, teille Kiitos. Tää oli paljon parempi mun kannalta kuin nää, jos tää olisi ollut joku oikea juttu. Kiitos. Ei mitään, pitää päivää paljon enemmän itse asiassa. Loistavaa. Joo, ja sit saat vielä täältä tämmösen kehonmittaus diplomin. Eli tämmönen, että tää oli tämmönen Teekkari Jäynä. Nyt täytyy myöntää. Ootko kuullut Fuksijäynästä? On. Niin. Se on oikeastaan ihan hyvä. Ja sit meillä on siellä tämmönen yksi pieni juttu, eli oot päässyt osallistumaan Ykin Fuksijäynään, eli sinua on huijattu. Hei, anteeksi. Sä nyt osallistut just tuohon meidän Teekkari Jäynään. Teekkari Jäynään, että miltä nyt tuntuu? No, mä vähän epäilin, että siinä oli jotain tän tyyppistä. Joo. Oli saatte jopa toimia. Okei. Selvä. No tässä kohtaa olisi sitten hyvä ehkä paljastaa, että Voitais olet selostaa osallistunut Teekkari Jäynään. Elimistöstäsi ei löydy myrkkyjä. Eeppistä. Sulla on Teta PK-arvot vähän koholla nyt ja toi Ima 2 Epsilon Delta säteilyä on niinku tehnyt susta ihan vittu hulivia. Ei katso kuva. Kuvaksi. Miksi kuvat mua? Häh?